Jees, eli siinä olisi nyt taas vähän lisää osia viime kerrasta. Ja tätä taidettiin viimeksi kuvata. Pumpusta en ole ihan varma, siitä taisin kuvata, mutta se oli sen verran paskanen, että se on nyt puhistettu ja siinä ilmeni pieniä ongelmia. Siinä ei toi hihnapyörä ei ole aivan suora, eli niin kuin näkee, niin se jonkin verran heittää toi. Eli sitä ei ainakaan niin kuin tässä projektissa voi käyttää, koska mä haluan, että se on se hihnalinja sitten ihan suorassa, että siinä ei ole mitään heittoa. Ensinnäkin se syö sitten hihnaa aika paljon nopeammin ja muutenkin se, että se aiheuttaa sitten aika paljon mekaanista niin kuin tärinää, mikä taas sitten ei ole niin kuin muuten hyvä. Voitaisiin oikeastaan kasata tää, niin saatte ehkä vähän paremman idea, mitä mä oon niin kuin tässä suunnittelemassa, mutta ihan perus tarvikepumppu 240 Volvosta. Olisi tää nyt moottorikoodilla B230K, eli ihan perus kaasarivehkeestä, mutta siis sama lohkohan niissä kaikissa on. Ei nyt mitään kovin ihmeellistä. Tiiviste tuli mukana, sitten ihan perus kilotavarapultteja. Polykarbonaattilevyä ostin ja tein tämmösen aika karkea taustalevyn tolle vesipumpulle. Tää on sitten tarkoitus, tää on nyt niinku vaan sapluunana, että mä teen sitten seuraava, taisin oikean malli. Sitten metallista, niin mä saan hitsattua sit siihen letkulähön. Näette kohta paremmin, kun mä sen kasailen tohon. Ja perushihnalla tää oli joku mahdollisimman lyhkänen hihna, mitä niinku noista Volvoista. Oliko tää nyt joku 11, paljon sitä oli leveä, joku 11 milliä leveä. Joku 10, tossahan se lukee. Elikkä 10 kertaa 940. Se nyt tuli tosta mukaan. Se ei oikeastaan niin justiinsa. Se aika hyvin kun mä sen kasasin, niin se pituus noitten akseleiden välillä niin ei ole mikään ihan mahdottoman iso. Ja muutenkin sit siinä on vähän vielä työvaraa sitten. Mutta mä kasailen tän nyt teille nähtäville, niin jutskaillaan sit enemmän. No niin, pajalle ollaan saavuttu ja nyt ruvetaan sitten tekemään kannaketta, mitä viime klipissä oli, tai mistä oli puhe, niin tämmöstä kapeata lattarautaa. Tänne tehdään ensin muutamat reijät noita pultteja varten, että saadaan se tonne kannakkeeseen kiinni ja sama juttu sitten tänne toiselle puolelle, eli näille kahdelle pultille tehdään sitten reijät, mutta tätä täytyy ensin nyt vähän lyhentää, tää on vähän liian pitkä. Mä teen tonne jo merkinnän, eli tosta katkotaan poikkeen ja sen jälkeen tehdään pulttien tai niinku pulteille omat reijät. Ja oikeastaan tälle toiselle puolelle niin mä teen ne rälläkällä ajan, eli mä teen suurin piirtein tohon kohtaan yhden reijän ja sitten ne päätin toisen reijän. Ja sitten niiden väliin ajan rälläkällä kokonaan auki. Mut silleen, että se
halkasia sama kuin mikä niillä pulteilla on, eli se on jotain 6 milliä, 6-7 milliä. Eli sit sinne tosiaan jää sit se semmonen liikkumavara, että sit kun sitä täytyy kiristää tai löysentää, niin siellä on sitten semmonen mahdollisuus. Mut ruvetaan nyt ensin leikataan tuo tosta poikkeen ja sen jälkeen merkataan ne paikat ja porataan ja siitä se lähtee rakentumaan. No niin, eli väsäsin tämmösen, tää nyt on vielä toistaiseksi vielä kesken, mutta tää tulisi niinku arviolta toho, noin. Eli tähän sitten jos otetaan tosta vaikka esimerkki, jos pyöritellään toi mutteri irti, niin näette mitä mä tarkoitan. Elikkä tähän tulee sitten ihan normaalisti mutterikiinnitys. Ja tää on sitten niinku toimii jalkana. Tää pitää nyt sitten vaan linjata sitten tän kanssa. Tää ja sitten tuo on niinku samassa linjassa. Riippuen vähän siitä, että minkälaisen setupin mä teen siihen. Eli onko siinä niinku minkälainen se lattiaratkaisu. Että jonkinlainen tasohan näille pitää niinku tehdä. Et sinne tulee varmaan niinku kaikki tulee samalle tasolle. Eli siellä on sitten se sähkömoottori, mikä tulee luultavasti toiselle puolelle. Tai oikeastaan se tulee niinku tonne toiselle puolelle, koska tässä on tuo hihnapyörä. Eli tänne tulee sitten jonkinlainen levy. En tiedä tuleeko jotain filmivaneeria vai sitten jotain metallia, saa nähdä. Mutta tää niinku pulttautuu sinne kiinni. Tohon tulee sitten vielä tavallaan tosta poikki ja sit lattarauta. Hitsautan sen siihen kiinni, eli sit siinä olisi niinku toinen kiinnityspiste. Ja sitten tulee vielä sit se sähkömoottori tonne niinku vasemmalle vielä, eli sit siellä kiertää niinku yksi hihna ja sitten toinen hihna, mikä pyörii sit tossa. Mutta tän väsäsin, mä en ole hirveästi hitsannut, mutta kai se kyllä se varmaan siinä pysyy ainakin tämmöisessä tarkoituksessa. Ja ei siinä mitään, kello rupeaa olemaan sen verran paljon, että mä lähden uimaan. Ja luultavasti huomenna sit jatkuu, mä teen tohon sit sen kulmapalan ja oikeastaan sit se rupeaa olemaan siinä. Katsotaan nyt sitten, että mitä mä sen jälkeen väsäilen. Voi olla, että mä hommaan sit sen tasoon, että mä rupean sitten katsoa näitten kiinnityksiä seuraavaksi. Ja sit kattelee netistä sitä sähkömoottoria, niin se olisi hyvä, että tän saisi niinku valmiiksi. Et sitten ei tarvitsisi muuta kuin kytkeä tosiaan öljyt, nesteet sun muut kiinni. Niin se olisi sit sitä vaille valmis. Mutta kiitos katsomisesta ja jatketaan taas ensi kerralla. No niin, nyt olisi tarkoitus vääntää sitten tälle vesipumpulle se metallinen taustalevy ja sitten se letkulähtö siihen kanssa. Niin mulla on tässä nyt tommoista vähän reilu millin paksusta teräslevyä, 1,25 milliä tarkalleen, ja mulla on tää polykarbonaattilevy sapluuna, mitä mä viimeksi jo silloin väsäilin tossa noin, niin isketään tää tohon ja tehdään merkit ja sit sen jälkeen leikataan ja rälkällä hiotaan nuo kaikki kulmat netiksi, että se istuu sit tohon vesipumppuun ja sen jälkeen kun se on se levy saatu ja saatu porattua ne reijät, niin sen jälkeen hitsataan sit toi letkulähtö tonne. Elikkä tää on nyt tosiaan, onks tää nyt jotain 19 millinen letku meni tonne sisälle kokonaisuudessaan. Elikkä tää on jotain 25 milliä varmaan tää halkasia luultavasti. Mulla nyt ei työntömittaa, mutta se on aika pitkälti, se vastaa tätä niin kuin alkuperäisen niin kuin letkulähön halkasia. Et uskoisin, että toimii tässä ihan hyvin. Ja tähän mulla oli tarkoitus sitten tehdä, täällä on tosiaan tää toinen lähtö, niin tähän heittää sitten peltilevy, tässä teräslevy ja sitten jollain kemiallisella metallilla kiinni se sit siihen. Niin saadaan tää tulpattua ja muistaakseni täällä on vielä joku toinenkin täällä. Elikkä tähän tarvii tehdä sit samanlainen homma.
Se on sitä 1,5 tai vähän reilu millin paksusta teräslevyä, niin se saa just sopivasti tohon paikalle ilman, että se sit haittaa tätä itse virallista tiivistepintaa. Mutta lähdetään nyt rakentelemaan ja katsotaan minkälaista syntyy. No niin, se pala olisi nyt valmis ja aika hyvin se sinne istuu. Mä tosiaan tein jo tohon ton reijän vesiletkua tai lähtöä varten. Se nyt jää vähän aavistuksen pieneksi siitä, mutta sen voi sit viilalla hakea sitten niinku oikeaan mittaan sitten. Tai oikeastaan sit kun saadaan hitsattua se ulkokehältä, niin sen jälkeen kääntää sen ja sit viilalla sit hakee sen silleen niinku ton putken halkasijan kokoiseksi. Mutta tosiaan mä nyt täppään ton kiinni tohon ja mä otan varman päälle silleen, että mä teen muutamat pisteet tonne ja annan sen jäähtyä ja sit uudestaan sama homma. Mä en oo mikään hitsauksen ammattilainen, eli mä en oikein tiedä silleen, miten metalli käyttäytyy, mutta mä olettaisin, että kun tää on näin ohutta levyä, että se on tosi kriittinen siitä lämpötilasta. Että se ei saa mennä liian kuumaksi tai muuta, se sitten jotenkin sulaa sitten puhki. En tiedä, tai palaa puhki jomminkummin. Mut joka tapauksessa niin mä täppään ton kiinni ja katsotaan minkälainen tulee. No niin. Ei oo ihan vielä valmis, mutta tommoset täpät mä teen sinne. Vähän harjoitusta vaati. Mutta ensi kerralla mä luultavasti teen tän loppuun. Nyt täytyy ruveta muihin hommiin, niin jää seuraavalle kerralla heittää sit noi loput saamat tosta kiinni. Ja mä voisin oikeastaan kasata ton tohon ja näyttää sen jälkeen, että miltä tää näyttää. Vähän siistimistä sit tuolta, niinku puhuin tosiaan, että saa ton koko niinku hyödyn tosta putkesta. Tuolta näkee hyvin, että se jää aavistuksen se on vähän vielä liian pieni se sisäreikä, mutta ei mitään. Mä näytän kun mä kasaan ton, niin miltä tää näyttää. No niin, siinä se nyt ois paikallaan. Toiselta puolelta voi näyttää vähän. Elikkä vielä se vaatii pientä siistimistä, jos sitä oikein täydellisen haluaa, mutta täältä puolelta ainakin istuu jo aika hyvin. Sitten kun saa vielä tosta pumpusta noin tussijäljet pois, niin sitten tulee ihan siisti. Tuolta näkee vähän, että sieltä tulee tosiaan vesi sisään ja tuolta tulee sitten vesi pihalle. Ja niin kuin puhuin, että tähän täytyy sitten keksiä joku, siis tekee tohon vaan palaa ja sitten kemiallisella metallilla kiinni se siihen. Kun tää on tosiaan eri tasolla, mitä tää levy, niin sitä ei olisi voinut tehdä niinku yhdestä palasesta. Niin. Toi olisi sit seuraavaksi peruston sauman hitsaaminen. Niin sitten olisi ainakin tää vesipumppupuoli. Vesipumppu olisi niinku valmis. Ja. Sitten pystyisi oikeastaan ruveta sitten suunnittelemaan sitä kehikkoa. Toi on nyt vielä toi puinen versio. En tiedä kuvasinko mä sitä tuossa viime jaksossa, mutta oho, sieltä vähän meinaa tulla öljyä. En tiedä tuleeko tosta pumpusta vai sitä taitaa kyllä tulla tuolta jostain kannusta. Mut joo. Tuollakin on itse asiassa joku reikä. Mä en tiedä, tää ei taida itse asiassa mennä tuonne pumppuun. Tuossa taitaa olla tiivisten välissä, et se ei vaikuta tähän toimintaan mitenkään. Joo, tämmönen tästä tuli. Jatketaan ensi kerralla sit, kun tää on ihan valmis ja kaikki on putsailtu ja muuta, niin jatketaan sitten. No niin, homma on edennyt siihen pisteeseen, että mä oon saanut nää tulpat tehtyä. Siitä en kuvannut valitettavasti video sen verran nopeasti. Aika kulu tossa, mutta siellä on jo yksi kemiallisella metallilla laitettu kiinni tonne. Suhteellisen siisti sauma.
Et sen suht OEM-luukki. Ja tosiaan tänne pitää nyt sit seuraavaksi tehdä. Pala on valmiina, sit ei muutu kuin vaan kemiallista metallia ja sitten kovetetta siitä. Ja mä aluksi teen silleen, että mä vuoraan tän valmiiksi joka puolelta sillä kemiallisella metallilla ja sitten mä laitan tonne palan toiselle puolelle vielä vähän sitten mäskiä ja sit mä painan sen tohon. Mitäspäin se näin päin. Sitten mä painan sen tohon ja sit sormella pyöräytän noin saumat puhtaaksi silleen, että siitä tulee siisti. Tossa on, no se on vielä kuivumassa, ei kosketa siihen sen enempää, mutta joo, kuvataan sitten kun toi on valmis. No niin, siinä se nyt olisi valmis pumppu. Elikkä nyt siellä on päätylaippa ja nuo reijät on tukittu tuolta ja pultitkin on suht sopivan mittaiset. Mä en rupea niitä enää muuttamaan, niin saa olla tolleen. Tähän tulee kuitenkin se kannake, niin nää on pakko olla vähän pidemmät. Mut muuten tää nyt niinku noin sisähalkaisijat on viilattu tuolta, tai toi sisäreikä viilattu oikeaan kokoon ja kaikin puolin tää nyt niinku ihan siisti. Mutta mä sen kannakkeen hioin tossa ja mä rupesin maalaa sitä. Näytte sitten myöhemmin miltä se näyttää, mutta tää olisi nyt niinku, tää olisi valmis. Et sit seuraavaksi ruvetaan sit siirtyä johonkin toiseen kohtaan. Mä en vaan tiedä oikein, että mitä mä rupean seuraavaksi työstää. Se olisi periaatteessa hyvä, että jos mä saisin sen sähkömoottorin nyt jostain, niin vois ruveta sitä sitä niin kuin hihnahärpäkesysteemiä rakentaa. Mutta tää olisi nyt ainakin tässä. Jatketaan ensi videossa, katsotaan minkälaista tai mitä keksitään sitten. Yes.